Noin pari kuukautta sitten syötiin hampurilaisateria, jonka hinta oli alle 2 €. Sen jälkeen mulla on tullut muutama kysely, onko se yleinen hinta mumpaissa, saako sitä ateriaa muualtakin tuhohintaa, on vastannut, että en tiedä. Mutta tänään mä otan selvää, löydänkö mä uudestaan jostakin toisesta paikasta alle 2 € hampurilaisateria. Kriteerit pitää olla, että me löytyy ranskalaiset, juoma ja totta kai jonkunlainen hampurilainen. Ja tässä tapauksessa varmaan kanahampurilainen on vaihtoehto tai kasvishampurilainen. Ai että, tuossa olisi tuo Global Kitchen, missä käytiin syömässä sitä kanatikkaa noin kuukausi sitten tai pari kuukautta sitten. Ja se oli erittäin hyvä. Tekisi mieli mennä nyt sinne uudestaan ja jättää hampurilaiset syömättä. Mutta mä oon siellä kyllä käynyt kerran ilman kameraa uudestaan ja oli edelleen hyvä. Mutta kyllä mä joku päivä menen uudestaan. Ehkä en teidän kanssa, kun te olette sen jo kerran nähnyt, mutta itse ainakin todellakin. Täällä kyllä noita kauppia, tää löytyy joka kulmasta, niin kuin on kyllä aiemmillakin videolla sanonut. En ihan joka videolla, mutta melkein joka videolla. Siinä mielessä helppo perustaa yritys muuta kuin lakana alle tai mikä liina alle ja siihen hedelmä päälle. Ja maksu QR-koodi siihen ja vähän käteistä ja totta kai raaka-aine pitää hakea tuolta tukusta. Siinä on business alkuus. Ei mitään. Kuulostaa ihan hyvältä. Voisi alkaa itsekin tuohon homma. Siinäkin esimerkiksi siinä on Kokoksen myyjä, eikä vesimelonin myyjä. Mikään Kokoksen myyjä, kun vesimelonin tässä myyjä. Siinä edessä päin on perunan myyjä. Eikö huomaattekin? Kyllä vihanneksi ainakin saa joka kadun kulmasta. Tai ei tarvitse sitä miettiä. Jos ei kaupassa löydy heti, niin kuin mun lähikaupassa ei ole vihanneksi, niin jotain kadun kulmasta sitten löytyy. Sitten löytyy korun myyjä tuosta. Tyy mehumyyjä tuolta on tullut kärryt tuohon. Mä äsken sanoin, että pelkkä liina alla, niin onhan täällä jollakin ihan kuule kärrykki, ei tarvi olla pelkkää sitä liina alla. Alkaa mumpain talvi kääntyä kesää kohti, huomaa siitä, kun lämpötila nousee. Nyt on kuin 37 astetta ja kello jotakin yksi päivällä. Vielä on ihan ok, kun tuuleskelee eikä tunnu niin kuumalta. Toki mä oon alkanut tottumaankin näihin lämpötiloihin. Mä muistan silloin ensimmäisen kertaa, kun tuli tänne, niin oli aika niin sanottu tappokuuma ja tuntui, että koko ajan on hankala olla, mutta ei enää tunnu yhtään siltä. Mutta toki, kyllähän tää on paljon kuumempaa, mitä tuohon talviaikaan on ja mieluummin siinä talviaikana täällä onko. Ollaan siinä 30, se on ihan sopiva. Ja aamulla täytyy laittaa joskus ihan kolitsipusero päälle, kun on sen verran kylmä. Mä nyt lähden etsimään sitä hampurilaispaikkaa, josta saisi alle 2 €. Ei vaan pelkkää hampurilaa, vaan sitä koko ateria täytyy saada alle 2 €, eikös vain? Tai vinkin tästä paikasta, täällä pitäisi olla edulliset ateriat. Okei, se oli 195 €. Vähän premium burgerilla, joku tandoori chicken burgerilla, se ateria tekee 2,20. Eli vastaus on sen kysymyksen, että ei saatu alle 2 €, mutta me ei vielä tiedä, että onko tuokin vähän reilu 2 € ateria, olisikin hyvää. Niin otetaan siitä selvää, kun pojat siellä lähtö keittiössä nyt tekemään sitä. Eli tässä tulla limukkaa ranskalaisia ja burgeria, jos mä ymmärsin oikein, mutta ei ikinä tiedä. Nimittäin tuo englannin kieli heillä heikko ja mulla hindin kieli vielä heikompi kuin heillä englanti. Meillä oli vähän kommunikaatio-ongelmia, mutta tilaus meni sisään. Mitä tulee, se selviää ihan kohta. Nyt kun katsoo tarkemmin tätä menua, niin siinä se on ihan perusburger, että halpea 40 €, mikä tekee 50 €. Niin kassisburgeri ja kanaburgeri oli vähän kalliimpi siitä, mutta ei kuitenkaan paljon, jos mä oikein muista. Ei ole kyllä paha hinta siellä. Itse tuo mampurilas tarjoaa vähän kalliin, kun siihen tulee vielä juoma ja ranskalaiset. Perusburgeri, jos on jo tämmöisellä hinnalla, niin olisiko mä tämän vuotta ne kaikki erikseen? No ei vai, kyllä mä säästin siinä jonkun verran, nyt tulee jo röyhtysyö, niin kun tulee ruokaa. Oon aika yllättynyt, että on noin hyvännäköinen annosta. Ranskalaisia reilusti, vielä pikkunen juoma, eli Thumbs Ups, eli Intian Pepsiä. Sitten burgerikin muista näyttää ihan hyvälle tässä. Rapeata kanaa näyttäisi olevan, onko se minkä makuusta, niin se selviää nyt. On hyvä makuinen. Ja tähän hintaan. Sisällä näyttäisi olevan tomaattia, chilikastiketta, ketsuppia, olisiko ja rapeata uppopaistettua kanaa. Sämpylä, tämmönen aika perussämpylä, että tää voisi olla toki parempi.
kovat on odotukselle ranskalaiset tuon burgerin jälkeen, joka maistuu niin hyvälle, niin nämäkin täytyy olla hyviä toivottavasti. Yllättävän hyvin. Ootin semmosia lötköjä, mutta nämä on oikeasti rapeita ja näistä hyvin suolaa, niin saadaan verenpaine pysymään kohdalla tai oikeastaan yleensä ne varmaan menee tässä. Onpa hyvä makuun. Positiivinen kokemus. Oon yllättynyt. Kiitoksia sille, joka suositteli tätä. Take care guys. Kyllä tässä yllättynyt, että on se, että kuin paljon ja kuin hyvää voi saada 2 eurolla. Toki en mä sano, että se on mun paras burgeri, mitä koskaan syönyt, mutta kun pitää suhteuttaa tuohon hintaan, niin onhan se todella hyvän makuinen. Ja rehellisesti sanottuna tuo kana, mikä oli tuossa välissä, niin se ei muuten paljon hävinnyt sille, mikä Good Flippin burgerille, missä oltiin noin kuukausi sitten. Jos et muuten kattanut sitä videota, niin käykää katsomassa. Musta se on otsikolla Maukas matka, olisikohan joku tämmönen. Mutta tuo kana oli melkein yhtä hyvä kuin siinä, ettei paljon kyllä jäänyt. Sämpylä toki, niin kuin sanoin tuossa, niin vähän ehkä voisi olla parempaa. Tuohon hintaan ei voi kaikkea pyytää. Nyt kun on maha niin täynnä, niin aina pitää ottaa sulatteleva jäätelö, jos semmonen löytyy. Niin. Jos teillä on muuten toiveita videoiden suhteen, jotain ruokia tai oikeastaan ihan mitä tahansa toiveita, mitä haluaisitte nähdä, niin aina saa esittää toiveita. Se on taas eri asia, toteutanko mä niitä koskaan, mutta toivokaa. Mä laittelen niitä aina ylös johonkin, niin mä välillä katselen, että mitä toiveita on tullut. Nyt on tullut intialainen kasvisruoka, sen mä muistan. Sitten itse yritin tyrkyttää veneajelua mun paissa, siihen taisi tulla muutama kommentti, että joo, kyllä, mutta mä oon sitä vähän kattonut, se voi olla, se jää tekemättä, mutta yritetään vielä. Se oli aika hintava, niin mä alkoin miettiä sitä, että vastaako se, saako sitä minkälaista videota, miten se näkyy sieltä, mutta mä vielä mietin, että äskenkö mä vähän satsata siihen veneajelun. Siinä ei muista toiveettu edes ollakin, muuta en kyllä muista tällä hetkellä. Laittakaa tulemaan vaan toiveita, jos on jotain mielen päälle. Saa laittaa myös eri maaehdotuksia myös, nimittäin mä oon kiinnostunut kaikista maista, missä vois käydä, vaan nyt periaan, onko rahaa ja onko aikaa. Tämmönen hymy onko löytyy mehuja, että Intiasta vielä todella edullisesti, nimittäin 10 rupia hinta, mikä tekee noin 12 senttiä, kun tekee euros. Että appelsiinimehuja, että ihan sama vaikka olisi pahaakin, niin sanotaan on hyvä. Aika, tää on ihan hyvä. Positiivinen yllätys tähän hintaan, tai on tulla uudestaankin hakemaan. Mä koin ja apteekki möi tämmöstä, ei ollut jäätelökauppa, koska se oli mennyt kiinni. Oli mennyt hakemaan töttöröä, mistä on katu aiemminkin, mutta ei sitä voi hakea, kun se on kiinni, niin se on kiinni. Jäätelöhän oli oikein hyvää aluksi ja sitten se aika vähän muuttuu sillä, että se maistuu vaan sokerille. Mutta kai se ei ole ensimmäinen kerta, kun mehu jää noin käyttäyty mun suussa. Mutta joo, halpaa oli, kyllä sitä kannattaa ostaa jatkossakin. Totta kai roppa varmaan kiittäis, kun ei osta. Kiitoksia hei teille kaikille, kun olette kattaneet mun viimeisen videon, missä mä kertoin vähän enemmän itsestäni. Taisi tulla peukutuksia yli 400, mitä mä katsoin tänä aamuna. Tai lähelle 400. Kiitoksia paljon. Se lämmittää todella paljon sydäntä. Siellä oli tullut ihan kivoja kommenttejakin myös. Kiitoksia siitä. Nyt mä tajan lähteä kotiin ja oottelee, että tulee siivooja ja ehkä sitten alan kattelee vaikka jalkapalloa. Nimittäin tänään on Augsburgin jalkapallo pelipäivä, niin se on aina surupäivä eikä ilopäivä. Sen verran tuossa yksi päivä hölmöyksissä niin tuli tämmönen ikävä Augsburgia, niin mä ajattelin, että mä lähden käymään katsoa, että mitä siellä mun entisessä kotikaupungissa tai hyvinkin ehkä tulevassa kotikaupungissa ei näkyy, niin mä lähden katsoa jalkapalloa sen 2-3 viikon päästä. Kiva lähteä katsoa Augsburgin jalkapalloa ja syömään vähän döner kebabbi. Hei, viimeinkin nyt mä sanon kiitoksia paljon, kun olitte tällä videolla mukana ja vielä kerran paljon kiitoksia kaikille niille, jotka on katsonut mun videota paljon aiemminkin ja nyt, jotka on uudet tullut mukana, niin tervetuloa mukaan. Kiitoksia, moro!